Moikka! Pitkästä aikaa täältä meidän olohuonestudiolta Laura. Ja tänään olisi tiedossa liikkuvuusharjoitus raskausaikaan. Ja tämän harjoituksen aikana availlaan lantion seutua, joka sitten auttaa toivottavasti siinä synnytyksessä, kun sen aika on. Välineeksi tarvitset, sä voit vähän soveltaa, sulla voi olla tyyny tai pari. Sitten sulla voi olla ehkä tämmönen foam rolleri. Tai jos sulta löytyy kotoa ihan semmonen joogabolsteri, niin se. Ja jos on kovin hellät polvet, niin voit ottaa vähän vilttiä sinne polvien alle. Aloitetaan ihan kehon painolla. Viet toinen jalka sivulle, toinen voi olla pikkasen auki. Ja täältä lähde viemään painoa taakse. Elikkä takapuoli menee kohti kantapäätä. Selkä pysyy siellä suorana. Voit tehdä ihan tosi rauhallisesti. Varsinkin jos nyt aluksi tuntuu kovin kireältä. Ja voit myös kokeilla, että haluatko pitää ton alla olevan jalan nilkan ojennettuna vai käännätkö sieltä sen nilkan alle. Aina kun sä oot siellä takana, niin voit vähän siirrellä painoa puolelta toiselle. Ehkä lisätä myös pientä ylävartalon liikettä sinne. Ei ole pakko saada kantapäätä osumaan tai se takapuolta osumaan sinne kantapäähän, mut sinne suunta. Hyvä. Vaihdetaan toiselle puolelle. Ei väliä kumman jalan teit ensin. Sitten sieltä taas. Ja tosiaan katsot, että selkä pysyy suorana. Jos epäröit, et tiedä, että mitä siellä tapahtuu, niin silloin kannattaa pitää katse eteenpäin. Se yleensä auttaa sitä selän suorana pysymistä. Ja voit myös ajatella sellaista, että kääntäisit selkää vähän notkolle. Kerrankin käsketään notkistamaan. Yleensä aina sanotaan, että notko pois. Niin se ajatus usein myös auttaa sitä selkää ojentumaan. Hengittelet. Ja kaikki turhat jännitykset pois. Pieni liike voi olla ihan hyvästä. Yleensä liikkeen kautta sieltä ne kireydet helpottaa hieman paremmin. Tee yksi vielä. Hyvä. Ja sieltä sitten rauhallisesti pois. Voit vähän ojennella jalkoja. Sitten otetaan koroke takapuolen alle. Eli se voi olla nyt joko ne tyynyt tai joogapolsteri tai sitten tommonen foam roller. Ja tehdään tämmönen kohotettu kyykky. Eli hakeudut tämmöiseen syväkyykkyasentoon. Ja nyt se tyynyt tai muu mikä ikinä siellä takapuolen alla onkaan, niin se ottaa nyt osan siitä sun painosta. Kun oot löytänyt hyvän asennon, niin lähde pumppailemaan polvia kevyesti auki. Kädet on siellä edessä, kyynärpäät tulee polvien sisäpuolelle. Ja yritä pitää nyt lantiolonkat tosi rentoina, et alkaisi vastustelemaan sitä pumppailuliikettä. Rentoutat samalla lantion pohjaa. Se on myös tosi tärkeä taito, varsinkin sitten siinä synnytyksessä, kun sanotaan, että jos alatiesynnytykseen päädyt, kun siellä sitten pyydetään ja sanotaan, että rentouta, niin se, että sä tiedät, että okei, milloin mä jännitän, milloin mä rentoutan. Koska jos ei pysty tai osaa rentouttaa siinä tilanteessa, niin
se onkin sitten huomattavasti vaikeampaa. Se vauva tulee sieltä paljon helpommin silloin, kun se lantio on auki, siellä on mahdollisimman vähän turhia kireyksiä ja äiti pystyy tietoisestikin rentouttamaan sitä lantion pohjaa. Hyvä, viimeinen. Yes. Ojenna jalat. Tullaan sieltä selälleen niin, että lantio tulee nyt sen sun korokkeen päälle. Haet sieltä hyvän kohdan. Ojenna vasen jalka, ota oikea jalka tuohon vatsan päälle koukkuun. Se voi olla myös tuolla sivulla, jos ei se mahu ihan siinä mahan päällä olemaan. Nyt tämä suora jalka, niin lähde vuorotellen jännittämään. Eli työnnät kantapäätä pitkälle eteen, ajattele pituutta täältä lonkasta, lantiosta ja rentouta. Mä näytän ihan kohta vaihtoehdon tälle, jos et pysty olemaan selällään. Täältä taas jännitä, työnnä pitkäksi. Noin 5 aina lasket ja sen jälkeen rentoutat. Jos tosiaan selällä olo on hankalaa, niin tuu sieltä kyljen kautta esimerkiksi pois. Tai ehkä et mennyt sinne vielä ollenkaan. Siinä tapauksessa polviseisonnasta toinen jalka sinne eteen. Voit tukea vähän niihin tyynyihin. Ja lähde täältä pyörittelemään. Tämä on hyvä liike kaikille, mutta tämä on nyt vaihtoehtona tolle selällään ololle. Osalle tosiaan tulee siellä selällään huono olo, osalle ei, joten teet sen mukaan, mikä sulle on sopiva. Jos täällä pyörittelet, niin rauhallista liikettä. Annat lantion tippua aina sinne maata kohti. Jalka voi olla ihan reilusti sivulla, niin että taas vatsa mahtuu sinne väliin. Ja sulla voi olla, sillä voit pysyä myös pystymässä. Ei tarvii olla välttämättä, mun pää varmaan nyt katoaa tästä kuvasta, mutta ei se mitään. Ääni kuuluu, se on pääasia. Jatka vaan, jos oot siellä selällään. Näin päin. Vuorotelle jännitys ja rentoutus. Jos oot selällään, niin jätä hetkeksi tähän, eli nyt annat sen jalan vaan olla siellä. Jos oot siellä pystyssä tekemässä niitä ympyröitä, niin voit myös pysäyttää liikkeen ja hetken olla siellä venytyksessä. Mitä korkeampi sulla on täällä tämä koroke, sitä ylempänä sun lantio on ja sitä voimakkaampi tuntuma luultavasti tulee tänne lonkankoukistajiin ja etureiteen. Mitä matalampi, niin sitä miedompi tuntuma. Ja totta kai vaikuttaa myös se, että miten kireänä tai miten ei kireänä ne lonkankoukistajat on. Sitten vapauta jalat. Voit ojennella. Sama jos oot siellä pystyssä, niin tuu pois asennosta, ojentele kontallaan. Sitten toinen jalka, molemmat tyylit. Lähde taas jännitä, työnnä pitkälle kantapäätä ja rentouta. Ja siellä pystyssä olijat aloittaa taas sen rauhallisen ison lantion pyörittelyn. Jännitä, pakara jännittyy alajalasta ja rentouta. Yksi, 2, 3, 4, 5 ja rentouttele. Ja aina voi hakea pientä liikettä. Jatka vaan, mä menen hetkeksi taas sinne pystyyn. No mitäs mä täältä näin? Joo, täällä tosiaan kaikkia suuntia voit hyödyntää. Ja oot sen verran alhaalla, mikä itselle hyvä. Suuntaahan voi myös vaihtaa. Otin ekstra tukea täältä pöydästä.
Ja sitten kumpaa ootkaan tekemässä, niin voit vähäksi aikaa sinne taas pysäyttää. Jättää sinne venytykseen. Blogit olisi tähän kanssa aika hyvä. Vähän on nyt kireä. Tänään otan ekstra koroketta. Tää on paljon voimakkaampi venytys kuin se selällään tehtävä. Siinä on luultavasti vähän miedompi se tuntuma. Hyvä. Ja kummassa ikinä ootkaan, niin ojentele sieltä jalat ja tuu asennosta pois. Tehdään toinen lyhyt kierros. Huomaat vähän ehkä jo eroa toivottavasti siihen ensimmäiseen. Tuu matkaan kun kerkiät. Eli sieltä lähet siirteleen painoa taakse. Pitäisi tuntua siellä suorana olevan jalan lähentäjissä. Ja lantion seutuahan saa avata tosi monipuolisesti, koska siinä on isoja lihasryhmiä, siellä on paljon lihaksia ja se vaatii eri suuntaista liikkuvuutta. Niin se on aika sellainen, että työn sarkaa riittää, sanotaanko näin. Hyvä. Vaihdetaan sieltä sitten taas puoli. Ja lähdet peruuttelemaan, kun sulle hyvä. Koko ajan hengität. Pari viimeistä. Yes. Noin. Sitten tultiin sinne kyykkyyn. Ja nyt voitaisiin tällä kierroksella kokeilla, jos haluat, niin lisätään sinne pari juttua. Etit semmoisen sopivan leveyden, jalkojen leveyden siis. Jos haluat vähän nyt tällä toisella kierroksella haastaa, niin vie niitä kantapäitä pikkasen kauemmaksi toisistaan kuin mitä ne oli sillä ekalla kiekalla. Nythän me ekalla kiekallahan me pumppailtiin. Nyt voit valita, lähdetkö siirteleen painoa täällä jalalta toiselle. Aina viet tonne päkiän päälle ja sitten palaat ja taas toiselle puolelle. Vai lähdetkö kokeilemaan kiertoja? Rinta ranka, katse ja rinta kiertyy kattoa kohti. Työnnät aina vähän sillä alakädellä polvea taimmaksi. Jos haluat vielä haastetta, niin ojenna sieltä käsi. Rentouta myös alaselkää. Mitä pidemmälle se raskaus etenee, niin sitä suurempaan rooliin se lantion liikkuvuus tulee. Eli jos olet vielä alkuvaiheessa, niin hyvä, näitä kannattaa alkaa tekemään jo nyt. Mutta jos olet siellä lopussa, niin saat tehdä vaikka joka päivä. Ei voi tehdä luultavasti liikaa. Eikä tarvii olla näinkään pitkä setti. Nythän me ollaan tehty 2 kierrosta, 3 liikettä. Hyvä, riittää.
Se voi olla, että sä teet vaikka yhden liikkeen siellä täällä sen päivän aikana. Eli kaikki lasketaan, että ei tarvii aina ajatella, että nyt mä laitan tästä jumppavaatteet päälle ja alan treenaamaan. Sitten taas jompikumpi versio selältään tai siellä pystyssä. Ja sieltä lähti jänneitä. Ja niin, että ei tarvii ajatella, että se tarvii olla sellainen treeni, just että tosiaan vaatteet päälle ja matto esille ja näin vaan, että sä voit missä tahansa vaiheessa päivää, vaikka iltauutisia kattoessa tai jos sulla on siellä lapsia, niin heidän kanssa ehkä leikit lattialla, niin siinä samalla hengailet vaikka tuossa syväkyykyssä. Otat tosiaan vähän koroketta sinne lantio alle. Ja oot syväkyykyssä, pumppailet, kiertelet. Kaikki on kotiin päin ja itse asiassa varsinkin tässä liikunnassa, niin useammin vähemmän on parempi kuin harvoin paljon kerralla. Hyvä, kumpaa teetkään, niin vaihdetaan sieltä puoli. Nyt ei jääty erikseen venytykseen. Ja siellä te, jotka olette pystyssä, niin vaihdat vain jalkaa ja tosiaan lantion pyörittelyt. Ja jos olit äsken selälleen, niin ihan hyvin voisi nyt tällä toisella kierroksella, vaikka vaihtelun vuoksi, tehdä sitten sen pyörittelyn siellä pystyssä. Tosiaan noin 5 lasket, jännität ja sitten päästät aina rennoksi. Mä ainakin huomaan, että on jo ihan selkeä ero siihen ensimmäiseen kiekkaan. Ja se raskaushan muuttaa myös sitä kehon asentoa, lantioasentoa varsinkin. Ja se voi sit lisätä siellä kireyksiä. Meillä kallistuu se lantio vähän niinku eteenpäin, selkä notkistuu, eli tullaan pois siitä perusasennosta. Ja aina kun asento muuttuu, niin luultavasti se keho jollakin tavalla sit reagoi. Hyvä. Riittää. Ja sieltä sitten pääset ylös. Jos sulla on vielä intoa ja aikaa, niin tee ihmeessä vielä vaikka 1 liike kertalleen. Mutta hei, minä kiitän, että teit tämänkin ja toivottavasti lantio tuntuu nyt vähän avonaisemmalta. Voit vaikka tallentaa tän. Ja itse asiassa, jos sä katot sitä ryhmää sieltä ylhäältä, niin siellähän on erikseen media. Niin sä voit aina etsiä sieltä vaikka just kaikki nämä videot, mitä tänne on tullut, niin etit sieltä median kansion alta videot, niin sit aina löytyy, että mitä on tehty. Kiitoksia ja oikein mukavaa viikon jatkoa sulle.